Oikein loistavaa päivää kaikille, se on Jere täällä ja tällä kertaa ollaan vähän erilaisemmassa ympäristössä ja tällä kertaa mä opetan teille, miten soitetaan pianolla The Seven Nation Army. Tiedätte varmaan sen biisin. Tää teki sinne päin, mä en osaa niin hyvin äänellä, mutta tää on aika simppeli. Elikkä jos sä et osaa soittaa sitä, niin mä opetan sulle, ja tää itse asiassa aika helppo. Siinä ei tarvi kuin tehdä kaksi pientä juttua, että se kuuluu hyvin. Ja mä näytän sen teille nyt. Elikkä tässä on piano. Tää on vähän kulunut. Siinä kuuluu ääntä. Otan vähän volumea enemmän. Okei. Elikkä täältä mennään Y, K, K, N, V, Q, 7, 8, 9, 10, Y, Do, Ka, To. Eli 12 täältä, niin tätä painetaan, ja tätä painetaan sitten näin, ja näin, ja näin. Eli se on aika simppeli. Alussa tehdään näin. What? Ei kuulu mitään. Tää sekos. Oota, missäs tää nyt menee? Tuosta. Tää sekos tää piano. Mä en tiedä mikä sille tuli. Tälleen tehdään alussa. Näin. Sitten vaihdetaan. Sitten sen jälkeen. Ja sitten näin. Eli aika simppeli, eli näin. Aika helppo. Soitaan vielä. Niin nopea kuin lähtee. Elikkä toi on niinku se alku. Mut sitten kun mä oon itekin opetellut sen niinku ne muut jutut, mitä siinä pitää tehdä, niin siitä tulee varmaan sitten uutta videota. Elikkä aika simppeli tää alku. Semmonen. Elikkä tänään mä opetin teille The Seven Nation Army, jos mä oikein muistan sen nimen. Ja mulla meni vähän aikaa opetella tää soittaa, mut loppujen lopuksi kun sen sitten harjoitteli, niin se itse asiassa on aika helppo. Ja oliko se nyt Daniel Okas, joka on tehnyt näitä pianovideoita, niin vaikka mä tein nyt tämän pianovideon, niin se ei tarkoita sitä, että mä haluan matkia Daniel Okasta, vaan mä halusin tehdä tämmöisen ihan muuten vaan, koska mä tykkään tehdä tutoriaalivideot ja mä en oo tehnyt myöskään vähän aikaan. Ja ne on yleensä liittynyt johonkin peliin tai sitten johonkin muuhun, niin kuin, joka on netissä. Mutta tällä kertaa oli vähän tämmöistä musiikin aiheista tutoriaalivideota. Elikkä muista, että tykkäys, jos sun mielestä tää auttoi sua tai muuten oli hyvä video. Ja laita kommentti alas. Tilausnappia kannattaa myös painaa, niin silloin sä tiedät, milloin mulle tulee uusi video. Ja mä teen tänne logeja, pelivideoita ja haasteita, mut niitä on tullut aika harvoin. Mut mä yritän jossain vaiheessa alkaa tekee semmoista. Ja mitäs muuta? Tutoriaaleja, niinku taas pitkästä aikaa. Tänne tulee aika monipuolisia videoita. Mut jos sä tykkäsit tästä videosta ja sun mielestä tää oli hyvä video, niin paina tilausnappia ja myös paina kellonappia tilausnapin vierestä, niin sulle tulee ilmoitus, milloin mulle tulee uusi video. Se on mun puolesta.
mitä tuo nyt oli olevina.